Punavuoren. Paljonko paljon halvempia? Punavuoren. Kahti Punavuoren. Punavuoren tuote. Ois mulla ollutkin siinä joku. Tähän voi, siihen voi. Et se leipällä on. Olin siitä haistelin selvästi kanelia ja tuli makeekin. Kyllä se totesi Suomessa syötiin. Kyllä kevään saattanut sohjaa. Mä en perästä kahvileipiä. Niin kuin suolata vuosia. Joo. Joo, kuiva vakku. Se niin makea. Haluatko vielä? Lähdetään. Mitä sä ajattelet? Tuohon me 3 eri juttua. Tonne. Kyllä paremmin oikein. Niin pistään odottamaan sitten tarjolla hetken. Katon kiinnostuneena, kun mä oon ostanut viime kesänä tarjoukset jäätelökoneista, ei ole kertaakaan käytetty. Oi! Pitäis se Nyt. yksi osa pakastaa ensin ja Pakastaa, joo. pakastimeen ei ole mahtunut. Joo, se kannattaa säilyttää siellä. Mä onnistuin rikkomaan itse asiassa mulla oli tämmönen samanlainen kone, niin onnistuin rikkomaan. Mä tein jotain sorbettia ja sitten mä pikkusen silmän välttiin, niin se pyöri siellä vähän liian pitkään, että se niin meni jääty tavallaan kiinni. Sitten mä yritin väkisin sen avata, niin sieltä joku pikku klipsi hajosi, että se ei pysynyt enää se kansi kiinni. Joo. Mä en ole vielä saanut kulho pitää laittaa sen. Pakkauksessa vielä, kun niin ei ole ollut tilaa, kun mä tajusin, että mun pitää laittaa pakastimeen se yksi osa. Timo ei kuistaa meidän jäätelön synnyttää. Tämä on niin hidasta. Tyhjä orjan. Joo. Lohta oli nyt sitten ikään kuin keiton määrään nähden kohtalaisen niukasti, niin ottakaa silleen maltillisesti, niin kaikille riittää lohta. Yksi, jotain punaista kun saa siihen lautaselle, niin sit sä olet tyytyväinen. Okei, yksi kala. Sinappi. Ai niin, se oli Sinappi. täällä oli tota. Joo. Pitäisi olla niukka lounas, kun täällä Niin. Hyvä taktiikka. onko tässä joku? Ja sitten jos tekee avannon, koska viime talvena oltiin mökillä sillä tavalla, että 26 astetta pakkasta, niin sehän kerkesi jäätyä aina kun mä saunalle asti sain sen yhden takaisin. Se ei ihan koko jäätää, se ei pidä mitään. Se ei tiedä yhtään mitä se pettää. Sitten mä ajattelin, että koulujärjestöt on tullut paljon nyt niin kuhaa ja siikaakin on tullut kauppoihin. Ja sitten viime viikonloppuna se oli 40 astetta pakkasta puolella, että ne piti välipäivänkin plus sit se, että nehän Ehkä se olisi tässä ensimmäisellä maistamisella myös. Laskut toimii tarpeeksi ihmisiä ennen kuin saa aloittaa. En laske. Ei tässä varmaan jäähtyy muuten, jos on kyllä. Työn tuloksista. tässä ei ole vielä meidän työn tuloksia. Tässä on mun. No, ei sitä vielä kenenkään. Jätetään vähän tilaa niille. Niin, mutta nämä näyttää tosi herkullisilta ja näteiltä. Pohjempää takana. Se piti terveellistä. Onpa kiva sävyys elimestä. Tehdäänkö siihenkin leipää? Mä voisin leipää vähän leikata tuolla. Joo. Osia, niin jossain vaiheessa ne väsyy ja hajoaa. Ja musta tuntuu, että tehdään